Moi. Osa asioistahan me opitaan vähän kantapään kautta. Vaikka itse on tullut opiskeltua tosi paljon myös oppilaitoksissa ja eri koulutuksissa ja sitten eri valmentajilta ja hevosten kouluttajilta, niin kyllähän hevoset opettaa myös. Ja sitten tulee esim. Testattua monenlaisia erilaisia niin kuin tapoja tehdä asioita. Ja sitten mä joistakin totean, että no, tämä ei ole hyvä, ja joistakin totean, että hei, tämä on hyvä, tai joistakin totean, että tätä voi käyttää jollakin vaihtoehtoisena keinona sitten, jos se mitä yleensä käytän, niin ei välttämättä vaikka toimi. Jotkut asiat on semmoisia, mitkä itsellä jäänyt ihan haittaa, vaan että miksi tein hevoselle noin. Ja sitten mä oon päättänyt, että mä en tolla lailla tee, tai että mä valmistelen hevosen paremmin tähän asiaan vaikkapa. Esimerkiksi ihan tämmöinen niin kuin ruokintaan liittyvä asia, niin kun hevosilla on yllättävän paljon nykyään ruoka-aineallergioita ja yliherkkyyksiä, kaikilla niitä ei ole, eli en tarkoita sitä, vaan että niitä on jonkun verran hevosilla, niin yksi keino sitten, mitä pystyy niin kuin kotona tekemään, jos hevosella on jotakin suolistovaivaa, niin on sitten eliminaatiodietti, millä pystyy niin kuin testaamaan siis allergioita. Pari hevosta onkin sitten laihtunut liikaa. Ja sitten opin eläinlääkäriltä, kun kysyin siihen sitten vinkkiä, että öljylle ei yleensä allergiaa ole, koska se on se allergia sille ruoka-aineen proteiinille. Ja öljyssä kun ei sitä ole, niin sille ei yleensä sitä allergiaa ole. Mutta jostain syystä kaikille ei käy sitten ne öljytkään. Eli paras keino tehdä eliminaatiodietti olisi se, että hevonen söisi pelkkää heinää ja suolaa, ei siis edes kivennäistä. Mutta tosiaan, kun sitä ei tietenkään haluta, että se hevonen laihtuu, niin sitten semmoisella laihtumaan taipuvaisilla, niin on sitten annettu joko sitä heinäpellettiä, timoteipellettiä reilummin, ja jos pari hevosta olisi semmoista, että niille ei riittänyt sekään, niin sitten öljyä. Toki vaan vähän niistä hevosista, jotka on silleen niin paljon laihtunut, niitä on vaan kaksi, niin miettinyt, että onko sillä jotakin vikaa, sitten just siellä suolistossa, kun muutenkin on ollut niinku viitteitä siihen, että se hevonen ei ihan terve ole ja se vika voisi siellä suoliston puolella ehkä olla, niin sitten miettinyt tosiaan, että se voi johtua myös siitä. Mutta kyllä mä oon niinku sen jälkeen sitten käyttänyt sitä öljyä tai niinku siinä eliminaatiodietin aikana, että se hevonen ei sitten laihdu liikaa. Ja se eliminaatiodietti, niin itse käytän sitä myös vähän semmoisena keinoja, kun mä näen hevosella kipukäytöstä, niin sitten siihen, että mä mietin, että voisiko se olla suolistoperäinen juttu, niin sitten eliminaatiodietti on ainakin semmoinen niin hyvin halpa kokeilu, koska siinä lähinnä säästää rahaa, niin omistajallekin sitten testata sitä, että olisiko se vikaa siellä suolistossa, että jos vaikka eliminaatiodietti auttaa, jos se auttaa vaikka jonkun verran, niin sitten tietää, että siellä puolella on ainakin jotakin vaivaa. Ja sitten jos se auttaa kunnolla, niin kuin kokonaan vie oireet pois, niin sehän on vaan sitten loistava juttu. Sitten tietää, että on allergioita ja voi ruveta testailemaan, mitkä ruuat sille hevosille sitten käy. Niin siksi semmoisia eliminaatiodiettitestejä joskus tehty. Sitten on tämmöisiä koulutuksellisia joitakin juttuja, että no, esimerkiksi tämmöinen, mitä on joskus käytetty, että hevoselle, tästä on siis varmaan 10 vuotta sitten aikaa, kun itse testasin omalle semmoiselle hyvin herkälle puoliveriselle. Oli tosiaan ihan oma hevonen, niille on parempi testailla näitä asioita sitten. Niin laitoin semmoiset pöntöt roikkuu jalustimista, että kun se oli semmoinen herkkä ja helposti jännittyvä, niin ei ollut hyvä idea. Siis ja en siedättänyt riittävästi sinne alle, että sen virheen tein siinä kans. Mutta en ole semmoisia pönttejä enää laittanut, koska siis se pelkäsi niitä niin paljon, että se polkasi ihan kunnolla omalle kannalleen, kun se oli pyöräaitauksessa sitten irti. Niin en ole koskaan enää semmoisia virittänyt satulaan. Todennäköisesti se olisi voinut onnistua paremmin, jos mä olisin tehnyt sen pohjatyön siihen alle paremmin ja siedättänyt paremmin. Ja mitäs mä mietin siitä vielä? Niin, ja sitten sen jälkeen mä rupesin tekemään myöskin niin, että kun mä siedätän hevosta satulaan, niin mä aikaisemmin päästin hevosen irti pyöröön heti, kun mä olin päässyt siihen vaiheeseen, että se satula on siellä kiinni selässä ja rupean siedättää liikkeessä, niin mä sen jälkeen tein niin,
että mulla on se narun päässä hetken aikaa yleensä käynnissä sekä ravissa se hevonen, että jos sille tulisikin semmoinen, että se säikähtää ja panikoi sitä satulaa, niin mä pystyisin sitä narusta auttaa sitä vähän rauhoittuun, että sille ei kävisi niin, että se sitten vaan juoksee ja satuuttaa itsensä niin kuin sille mun hevoselle kävi. Ja sitten se oli kyllä oma virhe. Ja siitä otin sitten opiksi. Ja mä oon edelleen tehnyt silleen, että joillakin ajo-opetettavilla, tai varsinkin semmoisilla, joilla ajo-opetusta on tarvinnut korjata, niin mä oon sitten siedättänyt niitä pressuun ja sitten laittanut niin, että ne vetää sitä pressua, mutta mä oon sitten siedättänyt sinne pohjalle tosi hyvin. Ja kun mä näen, että sitten taas se pressun kanssa käy vähemmän vahinko, koska kun sen kärryn kanssa, ja siis yleensä sen kärryn kanssa on siinä vaiheessa käynyt jo niinkö vahinko, kun jos mä oon tämmöistä tehnyt, tai on joku jännitystilanne muuten tullut, niin siihen ei pysty siihen pressuun loukkaa itseänsä niin helposti kuin siihen kärryyn, mutta sitten mä oon tehnyt perusteellisesti sinne pohjalle sen siedätystyön ennen kuin se on kiinni se pressu siellä. Muun muassa tehnyt sitten niin viimeisenä ennen kuin laitan kiinni, että mä oon pitänyt sitä pressua kiinni, niin se hevonen on jo niin kuin vetänyt sitä, mutta se ei ole ollut siinä hevossa kiinni, että jos sitä olisi voinut pelottaa, niin sitten mä olisin voinut päästää sen pois siitä. Ja muitakin tämmöisiä tilanteita on. Yksi oli sellainen, että hevonen pelkäsi tosi paljon maassa olevaa niin kuin pressua, ja sitten se oli maastakin, sitten oli kurssilla ja kaikki oli mennyt tosi hyvin. Se oli ollut meillä myös koulutuksessa kauhean kiva hevonen. Ja omistaja sanoi, että no laitapa nyt se, että miten sä saat sen menemään se yli. Ja sitten kun se oli siis sille, että se ottaa semmoisia loikkia se yli, että se ei ollut kauhean turvallista, niin mä ajattelin, että no mä menen pyöröön ja mä laitan sen siellä niin kuin sinne maahan ensin pieneksi ja siitä sitten lähden niin kuin isontaan sitä, että pyydän siinä. Niin se on vähän turvallisempaa myöskin mulle ja se hevonen saa vapaana siellä tehdä. Mutta sekin oli sille liian iso juttu, ja se kanssa polkasi silleen, että siltä nyt kenkä irtosi, ettei se nyt sen suurtempaa vahinkoa käynyt, mutta olen sitten miettinyt sen jälkeen, että tuokin oli esim. Semmoinen tilanne, että mä mietin, että onko tätä fiksua tässä nyt tälleen nopeasti ruveta tekemään, ja mä totesin, että se ei ollut, että se tapa, no mä en ole sen jälkeen sitä käyttänyt edes, mutta siis periaatteessa sitä voisi käyttää, mutta ei tolleen, että no mä pääsin tässä nyt äkkiä, kun omistaja pyysi, niin teen tämmöisen, että sen saisi siitä niin kuin menemään. Mä oon aika lailla silleen, että jos omistaja pyytää, että kun vaikka niin kuin tunti loppusuoralla, tai että vaikka tunnin alussa omistaja sanoo, että nyt että tehdään lastausta ja sitten lopuksi voidaan tehdä, jos ehditään, niin sitten vielä semmoista ja tämmöistä voitaisiin vaikka opetella vähän juoksutusta, niin mä oon kyllä vähän silleen, että no ei me kyllä niin kuin tehdä, että ei kerkeä, että ei, koska siis siinä käy hirveän monesti huonosti, kun yrität tehdä kiireellä äkkiä nopeasti jotakin, niin ei tule hyvä. Sitten käy se vahinko ja sitten käy se, että se hevonen jännittyy, niin ei. Mä oon muutaman kerran sen just kokeillut, useamman kerran silloin nuorempana kouluttajana, että yritin tehdä sen, mitä omistaja toivoi, koska mä nyt mielellään haluaisin tietysti miellyttää ja saada omistajalle niitä tuloksia, mitä hän itse haluaa, mutta koska, ja se miksi mä puhun niin monesti siitä, että se ainoa oikea etenemistahti on hevosen tahti, niin just siis se, että kun sitten siinä mennään vaan metsään, kun ruvetaan kauhean monta asiaa vaikkapa tunnissa tai kahdessa tai vaikkapa viikossa tekemään, että kun ei voi edetä muuta kuin siihen hevosen tahtiin, jotta sille ei tule liiallista jännitystä. Et jos hevonen hetkellisesti jännittyy, niin ei se ole mikään iso juttu, ja että nämäkin hevoset on selvinnyt siitä, ei niille jäänyt minkäänlaista traumaa siitä tai niinku muuta. Niin. Mutta että mä oon kokenut sitten, että sit tilanne on ollut sen verran ikävä sille hevoselle, että en ole semmoista halunnut enää sitten tehdä. Ja nämähän on semmoisia, että hävettää. Miksi tein noin? Ei ollut kiva. Ja niitä on varmaan käynyt vähän ehkä meille kaikille. Ja siis nehän on oikeasti oppimistilanteita. Että yksi oli myös semmoinen, että kun mä olin mennyt paljon länkkäriä, tästäkin on monta vuotta aikaa, mä olin mennyt paljon länkkäriä, ja länkkärikannus on semmoinen, että siinä on semmoinen rissa. Mä oon käyttänyt semmoisia, missä ei ole mitenkään semmoinen piikki. Mä oon tykännyt sellaisista tämmöistä vähän niin kuin apilamallisista, kun mulla on ollut hirveän herkkiä hevosia. Oon käyttänyt siinäkin ensin erilaisiakin, niin kuin kovempiakin kannuksia. Mutta ne länkkärikannukset, vaikka ne näyttää silleen niin kuin pahemmilta, niin nehän ei oikeastaan ole, kun niitä pystyy rullaan silleen sitä hevosen ihoa myöten. Kun taas sitten toi
koulukandus on sitten semmoinen, että se niin kuin tökkii. Ja mä silloin, kun mä olin mennyt sitä länkkäriin, niin mä yhdellä hevosella erehdyin käyttämään sitä koulukandusta samalla hankaavasti kuin sitä länkkärikannusta. Ja en ole ikinä tehnyt sen jälkeen enää sitä virhettä, että sinne oli tullut sitten ihan karvoja lähtenyt semmoista, koska sillä hankaavalla liikkeellä. Eli kun se länneratsastuskannus on sellainen, että se pyörii, niin siitä ei tietysti semmoista tule. Eli se on semmoinen pehmeä taikinarulla. Pehmeä, niin kuin siis nimenomaan, että se on niin kuin pehmeä, eikä taikinarulla tietysti tekee niin kuin leikkaa. Niin kannattaa kokeilla, joskus jos tuntuu, että se länkkärikannus on ihan hirveä, niin ei se oikeasti ole. Et tietysti jos sillä nyt tökkii tai käyttää sitä hirveällä voimalla, niin joo, sitten kyllä, mutta saa painetta sillä aikaa, mutta semmoisesti pehmeästi käytettynä, niin se ei ole paha. Mutta että tämmöisiä virheitä olen tehnyt, ja mua on jäänyt itse semmoiset asiat monesti niin kuin hävettävää ja harmittaa, ja tälleen niin kuin joistakin asioista oikeasti 10 vuotta jälkikäteen vielä miettii, että ei vitsi, ei olisi pitänyt tehdä silleen. Mutta nehän pitäisi ottaa tosiaan semmoisena niin kuin oppimiskokemuksena, ja just on sitten niin kuin muuttanut tekemistä sen perusteella, kun on todennut, että joku ei ollut hyvä. Ja sitten se olisi mun mielestä myös kiva, että ihmisiä ei arvostella sen perusteella, sen yhden virheen perusteella, mitä ne on niin kuin vaikka joskus tehnyt. Koska siis aika usein me ihmiset muututaan ja opitaan kuitenkin asioista. Ja se oli myös yksi semmoinen, ehkä kun tämmöisiä asioita justiin tehnyt ja testannut, niin myös sitten itselle semmoinen potku siihen, että hakee vaan koko ajan niin kuin lisää tietoa ja parempia keinoja. Mutta sitten taas se menee siihen, että ei uskalla kokeilla ja ei uskalla tehdä asioita siksi, että tämmöisiä on käynyt, niin sitten se on taas huono. Eli kyllä niin kuin kannattaa kokeilla ja kannattaa epäonnistua. Jos minä olisin pelännyt hirveästi epäonnistumista, niin sitten toki mä en olisi tehnyt mitään ja mä en olisi tässä, missä niin kuin nyt olen. Mä osaan paljon hyviä asioita. Mulla on vielä paljon opittavaa ja kehityttävää monessa asiassa ja en ole täydellinen. Ja en aio koskaan ollakaan. Mä joskus sitä tavoittelin ja siitä tuli ihan hirveä ahdistus ja aivan liian isot suorituspaineet. Mutta tälleen melkein kohta 40-vuotiaana, niin sitä jotenkin osaa olla itselleen armollisempi mun mielestä. Ja mä kyllä hirveästi on tykännyt eri koulutuksista just, missä on käynyt ja on oppinut tosi erilaisia asioita ja oppinut ehkä myös vähän suhtautua itseen armollisemmin ja toivon, että tekin teette niin. Uskaltakaa tehdä virheitä, koska jos te ette tee virheitä, niin te ette tee mitään. Eli kukaan ei osaa tehdä asioita täydellisesti silloin, kun harjoittelee. No, mä en osaa vieläkään tehdä asioita täydellisesti ja mä oon harjoitellut aika pitkään. Ja hevoset on esim. Niin laaja alue, että siis johonkin pitää niin kuin panostaa, johonkin kiinnittää erityisesti se huomio, niin sitten sitä voi opetella paljon. Mä oon esimerkiksi opetellut 15 vuotta hevosen koulutusta ja tällä hetkellä sitten panostan siihen, että opiskelen enimmäkseen hevosen kuntouttamiseen liittyviä juttuja. Että mä tuossa välissä opiskelin molempia ja sitten vähän rupesi tulemaan semmoinen, että mä en jaksa ihan kaikkea näitä, ja sitten kun mä oon niin paljon opiskellut sitä hevosten kouluttamista, niin sillä puolella tulee vähemmän uutta, siellä edelleen tulee uutta, ja tulee myös koko ajan niin kuin uutta tutkimustietoa niistäkin aiheista. Mutta sitä enemmän tulee uutta sitten taas tuolla kuntoutuspuolella, kun sitä on vähemmän opiskellut, niin se on jotenkin hirveän innostavaa ja kiinnostavaa itselle. Ja sielläkin hän koko ajan huomaa, että hei vitsi, toihan on paljon parempi tapa kuin se, mitä tein aiemmin, niin. Ja voisi hyödyntää, ja enpä tätäkään tiennyt. Mutta se on ihan normaalia oppimista. Siis ihminen oppii paremmin, jos se ottaa semmoista positiivisena kokemuksena se oppimisen, että jos siitä ottaa hirveästi semmoista ahdistusta, että voi ei, mokasin, ja voi ei, en osaa, niin sitten jo saattaa luovuttaa, no ihan paskaa, mä oon huono tässä, en mä osaa tätä. Niin kuin siis samaa, jos tiettekö nuorena on sanottu, että sä et osaa laulaa, sä et osaa matikkaa, susta ei tule yhtään mitään tai jotakin muuta, ja sitten se jää hirveän helposti sinne taustalle kummittelee ja sitten vaikuttaa siihen ihan aikuisenakin siihen tekemiseen. Niin kannattaa miettiä omaa sitä niin kuin ajattelua, että miten te ajattelette vaikka niistä epäonnistumisista, koska niitä tulee kaikille. Ei ole niin, että joku ihminen, joka tekee aina kaiken täydellisesti ja koskaan mukaan mitään.
Siis mä ihan henkilökohtaisessa elämässäni miettinyt vaikka omia miesvalintoja. Olen tehnyt joskus hyviäkin valintoja. Onneksi nykyinen on hyvä, mutta on tehnyt huonoja valintoja. Ja siitä on ollut tosi isoja vaikutuksia vaikka omaan henkilökohtaiseen elämään ja henkiseen hyvinvointiin vielä vaikka 10 vuotta myöhemmin ja kaikkea. Niin en mä tiedä. Mua on ainakin helpottanut vähän se, kun sit on lukenut toisten tarinoita, että en mä ainut, joka tekee virheitä. Ja sä et ole ainut, joka tekee virheitä. Tärkeintä on oppia niistä ja sitten tehdään jatkossa paremmin. Ja sitten kun on joitakin asioita, mitä mä oon niin miettinyt vaikka hevosten kanssa, että miten tämä voisi tehdä paremmin, mutta mä en tällä hetkellä tiedä niin vaikka parempaa keinoa, niin mä oon ajatellut, että no, sitten kun mulla tulee parempi keino vastaan, niin sitten mä opettelen sen. Ja mä teen siihen asti tällä keinolla, mikä toimii ja on hevoselle kuitenkin hyvä. Niin, niin. Sillehän sitä sitten taas niin kuin oppii. Joo, siis halusin siis kertoa, koska olen jo sen ikäinen, että pystyn sanoa ääneen. Mä oon tehnyt virheitä ja mä oon tehnyt asioita, mistä mä oon sitten ottanut opiksi. Ja todennäköisesti tämä ei ollut oikeasti kiva hevoselle, tämä ei ollut hyvä ja mä haluan tehdä paremmin. Ja hevoset ei kanna kaunaa. Ei niille jää semmoista kaunaa meille. Ne antaa anteeksi. Ja siksihän tämä laji on toisaalta kauhean kivaakin, kun ei ne hevoset jää kaunaa kantaa. Et me ollaan niitä, jotka jäädään miettimään 10 vuotta vanhoja asioita ja häpeämään tai syyllistymään jostakin asioista, mutta ei hevoset tee silleen. Niin. Ei niistä kannata itsekään hirveästi jää hirveän pitkäksi aikaa, että hyvä ottaa opiksi ja ensi kerralla tehdä paremmin. Mutta toivon myös, että ette jätä opettelematta ja niin kuin luovuta sen takia, että niitä virheitä tulee. Ja aiemmin olen itse ollut niin kuin kauhean suorituskeskeinen ja pyrkinyt semmoiseen täydellisyyteen, niin se on myös kauhean raskasta ja rasittavaa. Ei sitäkään kannata tehdä. Tämä elämä on hirveän paljon kivempaa, kun ei pyri semmoiseen täydellisyyteen ja antaa itselle oikeasti anteeksi ja vähän niin kuin löysää. Ja itse olisin pyrkinyt opettelemaan myös sitä, että mulla on vapaata ja mä en vastaa niihin viesteihin. Mulla on esimerkiksi viime viikonloppuna niin vajaa 10 eri asiakasta laittoi mulle viestiä ja suurimpaa osaa mä en vastannut. Että anteeksi, mä en vastaa enää niin kuin vapaalla, koska mä tarvin sitä vapaata. Ehkä musta on tullut vanha tai jotakin, tai mä en vaan nuorena osannut. Mä yritin aina miellyttää kaikkia, niin mulla oli tosi vaikea. Mulla on vieläkin vähän vaikeuksia olla sitten niin kuin vastaamatta viesteihin. Mua vähän haittaa ne siellä, jos mä en vastaa. Tuntuu töykeiltä. Mutta mä tiedän sen, että musta tulee enemmän töykeä, kiukkunen, väsynyt, jos mä en tee sitä, että mä en vastaa niihin. Ja mulle saa laittaa niitä viestejä silloin. Mun valinta on se, että vastaanko vai enkä. Koska mä tiedän itsestä sen, että mulla viikonloppusi saattaa sitten olla just aikaa laittaa johonkin firmaan viestiä ja en mä oleta, että mulle vastataan silloin. Mutta sen mä tosiaan toivon, että ymmärretään sitten myöskin se, että mä en silloin vapaalla sitten vastaa. Mutta sillä lailla toivon sinänsä, että laittaa sen viestin silloin, kun se tulee mieleen, koska mulla myös käy just silleen helposti. Että jos mä en laita sitä silloin, kun se tuli mieleen, niin mä saatan ihan kokonaan vaikka unohtaa se. Mutta joo, mä toivon, että sulle tuli hyvä mieli. Toivon, että se vähän helpottaa sun tuskaa, jos sulla on samanlaista tuskaa semmoista niistä asioista, että tietää, että on tehnyt jotakin, jonkun virheen, jotakin väärin. Joku on jäänyt haittaa, ei olisi pitänyt tehdä noin. Niin se ei haittaa. Me tehdään kaikki niitä virheitä. Ja sitten otetaan niistä opiksi. Joskus joutuu tekemään jonkun virheen useamman kerran ennen kuin sitä ottaa opiksi. Sekin on ihan normaali. Joo, en muuta kuin hauskaa päivää sulle.